ei se tähän aikaan päivästä varsinaisesti ole, että tämä laulukielto on pelkästään noilla isojen poikien lauluihin, niin niitä ei saa laulaa, mutta ei se periaatteessa mitään sen kummempaa on, että hopeinen kuulua merelle siltaa, ei tulla koskaan, voisi kai tällaista iltaa. Odotan turhaan sinua armain, ku kulkee pilven taakse taas on meri harmain. Kaipaus vastaa sydämen ääneen, onneni tiedän mä nyt taas niin yksin jääneen. Toinen nyt kuuta kanssas katsoo, toinen vienyt, sinut liennyt, hopeinen kuuluu merelle siltaa, saavu ei koskaan tällaista iltaa. Koskaan!